vähän tiivisteitä laitella. Älä nyt tätä sähläystä kuvaa. Vain se kuvataan, missä mä näytän hyvältä ja ammattitaitoiselta. Että katsojat saa sit semmosen käsityksen, että mä osaisin jotain. Mähän en osaa yhtään mitään. Mun videosta ei kannata mitään vinkkejä ainakaan koskaan ottaa. Eikä mun sanomisia muutenkaan kannata pitää minkäänlaisena faktoina tai muuta. Että kaikki mitä tällä kanavalla näet ja kuulet, niin ihan omalla vastuulla sitten vaan. Disclaimer. Joo, tässä on nyt tämmönen tiiviste, joka toivon mukaan tiivistäisi jotain. Joo, tänne alareunaan tommonen uratiiviste, mitä kun nousee, niin se tiivistää tän alareunan. Sitten tähän tämmönen D-tiiviste. Olisi pitänyt ehkä pikkusen paksumpaa tiivistettä olla tähän, mutta ei ollut tossa Lahden Etras. Ja sitten tonne yläläpälle pienet lisätiivisteet tonne uratiivistettä, kun toi on toi läpässä oleva vanha tiiviste vähän huono ja sit on vähän vittumainen alkaa vaihtaa totta läpässä olevaa vanhaa tiivistettä. Se on niinku koteloitu tavallaan tuolla tiivisteellä. Niin mä en tiedä, että jos mä otan ton pois, niin onko se mun laittama sitten yhtään sen parempi kuin toi vanha huonokaan. Et siitä tulee varmaan ihan yhtä vuotava, jos mä poistan ton ja koitan saada uutta siihen. Katsotaan nyt, kun sateet tulee, niissähän tuskin kauaa menee, miten nämä mun tiivisteet nyt tässä toimii, että tarviiko tiivistellä lisää tai tehdä jotain. Kyllä tää nyt vaikuttaa ihan okolta, mutta toi vesi on vähän semmonen juttu, että kun se menee ihan mistä se huvittaa. Ja vesi näissä asuntoautohommissani, karavaanihommissani, vesi on kyllä, minä sanoisin, että vesi on suurin ongelma. Et jos vettä ei olisi, kondenssia eikä vesisadetta, eihän tässä olisi mitään ongelmaa. Kondenssi ja vesisade, eli vuoto-ongelmat ja kosteusongelmat, niin kyllä ne on näissä hommissa niin kuin se suurin ongelma ja se, mihin kannattaa eniten panostaa ja kiinnittää huomioon. Mähän nyt en sinänsä kiinnitä mihinkään kovin paljon huomioon, kunhan mä saisin tämän saatanan hyrskyttimen joskus valmiiksi edes. Saatana venyy tää rakentaminen perkele, että tää on ikinä valmis. Vittu, tää on sellainen ikuisuusprojekti. Tosiaan tosta paikallisesta maalaiskyläkaupasta, sellaisiakin vielä on, ja jos niitä on, niin kannata paikallista mä en halua sanoa, että kannata pienyrittäjää, koska en mä kannata mitään yrittäjiä, en mä kannata mitään niin kuin yrittäjien elämää. Mä kannatan sen kaupan olemassaoloa, en sen yrittäjän toimeentuloa. Tietysti sen pitää saada toimeentuloa, että se voi jatkoa se kauppa, mutta mä en sano, että mä kannatan yrittäjää, mä kannatan sen kaupan olemassaoloa. Siellä sattuu olemaan tällainen Mustangin gas level indicator, eli kaasun määrä, indikaattori, levy, tämmönen magneettinen läpyskä. Mullahan ei mitään tollaista niinku, näitähän on sitten näitä bluetoothillisia Mopeka Prota ja muuta, jos haluaa bluetoothillisen kaasupullon määrä anturin, saa sitten puhelimeen hienosti näkyville, että paljon kaasupullossa on kaasua. Mut se maksaa 100 € tai jotain ja tää maksoi 5 €.
Nää on kuulemma aika paskoja, mä oon kuullut vähän, että nää on ihan turhia nää tällaiset tämmöset läpyskät. Ja uskon, että varmaan onkin ihan paska, mutta vitosella tosta paikallisesta maalaiskyläkaupasta, niin ajattelin, että ostetaan nyt ja katsotaan, että minkälainen tää on. Ja mullahan on täällä siis tankkipullo, eli tohon laitetaan sitten LPG-asemalla pistooli kiinni ja täytetään kaasupullo. Tää tulee, mun pitää nyt varmaan, no menee se tonne alle. Tää on sit magneettinen, niin tää vaan läpyskä vaan heitetään tuohon kaasupullon alareunaan kiinni. Noniin. Ja noin. Siihen suoralle osalle. Nyt sen pitäisi kertoa. Ja toihan toimii vaan silloin, kun kaasupullo on auki ja mieluiten silloin, kun sitä käytetään, niin sinne syntyy sitä lämpötilaeroa. Eli tyhjä osuus pullosta on kylmää ja nestemäinen osa pullosta on lämpimämpi, niin toi tunnistaa vaan sen lämpötilaeron siitä. Ei se mitään muuta tunnista. Et siltä pohjalta. Katsotaan sit joskus, mitä se näyttää ja näyttääkö se mitään ja heitääkö me sillä vesilintuun, jos osun. Nyt hiotaan tuuliohjaimen vanhat massat. En mä niitä kokonaan hio pois. Sen verran, että vähän pintaa karhennan ja otan pikkusen pois siitä vanhaa massaa, mikä tuossa katolla oli. Siellä on aika paljon sit massaa, nimittäin sellainen tommoin leveä kaistale massaa. Vähän hion pintaa karheeksi ja sit uudet massat sinne väliin ja nostetaan tuuliohjaajan paikalle. Eli tästä päätellen voitte päätellä, että hautasin laatikkoidean tähän hytin katolle. Armeijalaatikot ajattelin laittaa. Tässä on nyt rahatilannekin vähän sellainen, että säästää siinäkin. Täällä on tällainen krysleri. Oliko toinen krysleri? Kuitenkin tarvitaan mun riippumatto telineen vastakappale. Tää tulee siis siihen takalaita vaneriin. Niin vastapelti tarvitaan. Niin ajateltiin tosta konepellistä rälläköidä sopiva pala. Noniin. Mitata nyt toi riippumattotelineen toi uusi kohta, kun pulttaan sen tohon noin, niin pitää mitata se. Se tulee siihen.
tonne helmalaatikon rosterilaatikkoon tarvii pohjalle tällainen WC-suihkutilan matto, ettei tavarat ole siellä lattialla, että jos sinne tulee vettä, niin se pääsee liikkumaan se vesi siellä. Niin tämmönen matto sinne. Hemmetin kallista mattoa, 20 metri. Mä sain tän 1,5 metrisen, sain 20. Minkäs teet? Se on mitä se on. Viimeinkin pääs tänne asuntoauton sisälle vähän siivoilemaan. Täällä on työkaluja ja kaikkea roinaa ihan sikana tänne remontin aikaan taas kertynyt. Nyt aletaan pikkuhiljaa laittelee sisätiloja kondikseen. Siivoillaan vähän tavaroita oikeille paikoilleen ja näin poispäin. Kuten näkyy, siellä on pensseliä ja ruuvipussia ja Makitakin on siellä imuri keittiön pöydällä ja siellä on mitäs muuta kaikkea täältä keittiöstä löytyy. No täältähän löytyy tietenkin Ivekon keulamerkki. Tämmöstä kaikkea. Ja tosiaan tästä Makitasta, pakko sanoa tästä Makitasta. En voi liikaa kehua tätä Makitan 18-volttista rikkaimuri. Älyttömän hyvä asuntoautokäyttö. Ihan ykkönen. Mitähän mun piti sanoa jotain muuta? En tiedä, mutta kuuma on. Päällä on kyllä ihan tyhjää. Mut joo, nyt on testattu tosiaan riippumattokin ja riippumatto toimii kuten ennenkin erittäin hyvin. Takalaidasta tuli just semmonen, niin kuin siitä kuvittelinkin tulevan. Toimii hyvin. Yllättävän, en mä nyt voi sanoa, että tuo 21 millinen vesivaneri nyt on lerppu, mutta on se niin kuin yllättävän semmonen niin kuin tavallaan vähän joustava. Ei se nyt ole mitenkään taipusa ja tälleen, en mä nyt voi sanoa, että se on taipusa, mutta silleen, että mä ajattelin jotenkin, että se on ihan niin kuin periaatteessa niin kuin kivikova tavallaan, sellainen ihan, että se ei niin kuin jousta yhtään, mutta kyllähän se jonkun verran joustaa. Kyllähän se kestää, ei se nyt siinä tokkiin, en mä sitä tarkoita, mutta ihan hyvä. Toivottavasti se nyt kestäisi joitain vuosia ainakin mätänemättä. Kyllä mä aina noihin pultireikiin ja muihin massaa laitoin aina, että ei pääsisi vesi sinne porausreikiin sitten. Ja näin, mutta. Ja uudet tiivisteet tosiaan vetelin tonne takalaitaan ja tonne takalaidan yläpuolella olevaa lippaa. Toi on vähän hanurista toi ylälippa tosiaan, varsinkin toi ylälippa. Mut saa nyt nähdä kun sateet alkaa, että miten se toimii.
Joo, nyt on tuuliohjain katolla. Se on liimattu ja pultattu. Ja toi liimasauma on myös nyt maalattu. Perälauta irrotetaan nyt on lauantai, niin maanantaina todennäköisesti tai sitten tiistai, riippuu miten sadetta nyt on. Eli seuraavana poutapäivänä tänään pitäisi kohta alkaa sataa ja siltähän se vähän vaikuttaakin. Perälaudassa on tosiaan nyt riippumatto asennettuna ja uudet tiivisteet on takalaidassa ja kohta kun alkaa sataa, niin nähdään myös, että miten ne uudet tiivisteet siellä, onko ne paremmat kuin edelliset, jotka vuoti monesta kohtaa, varsinkin ei sivuista, mutta sieltä sivukulmista. Ja sitten olisi muuta kuin vedet tankkiin ja vesiliitosten tarkastus. Viime syksynähän tämä surullisen kuuluisa accidentti kävi, että auto oli sinänsä valmis. Oltiin muutettu jo autoa ja syksyllä sitten huomasin parin viikon asumisen jälkeen, että yksi liitos vuotaa ja vedet pääsi lattialle ja tonne eristeisiin, lattiaeristeisiin ja kaikki meni purkuun. Siksi tätä on tänä kesänä rakennettu uudelleen. Se oli talven kuivumassa ja purettiin märät rimat sieltä pois ja näin poispäin. Pientä ressiä on kyllä tosta vesien tankkiin laittamisesta nyt, kun kyllä sitä vaan traumatisoituu näistä asioista silleen, että. Ja muutenkin tuosta traumatisoitumisesta täytyy mainita, että mun edellinen asuntoauto Hymeri, 92 Hymeri, kun hajosi Espanjassa ja espanjalaiset mekaanikot kun on tunnettuja siitä, ettei ne saa mitään korjattua, päinvastoin hajotettua entistä enemmän, niin jouduin myymään sen sitten siellä Espanjassa ja tästä traumatisoituneena nyt kun on uusi auto sitten, mitä on rakentanut hampaat irvessä ja niska limassa, niin täytyy sanoa, että on pieni trauma lähteä uudelleen autolla Eurooppaan. Että ei ole samanlaista niin kuin hyvää fiilistä lähteä. On niin kuin paskat housussa jo valmiiksi. Aiemmin sitä vaan meni. Ja ei niinku ressannut mikään ja meni vaan. Hyvinhän se menikin, ei siinä mitään. Toivotaan, että tulevatkin reissut menee hyvin. Et se loppu siinä sit vaan oli vähän dramaattinen, mutta fiilis on lähtenyt nyt vähän semmonen, että kurapaskat tulee housuun, jos auto jättää tielle. Kyllä mä otan hinausvakuutuksen tohon noin, että raskaan kaluston hinausvakuutus. Mut joo, muutto lähenee. Etelän reissut lähenee, että pistä kanava tilaukseen, että ainakin tulee hyviä reissuja nimittäin. Ja nythän tää kanava on suomenkielinen. Jotainhan mun piti sanoa, mutta en mä nyt muista mitä mun piti sanoa. Jotain vähän tärkeämpääkin oli sanottavaa, mutta sama pää kesät talvet, minkäs teet. Nyt mä lähden tonne hakemaan 100 kilometrin päästä mun tavaroita. Loppuroinia, mitä jäi tonne Kaitsulle. Terveisiä vaan Kaitsulle. Siellä on jotain, olisiko siellä ollut jotain maalipurkkia ehkä tai jotain. No Ivekon Kytkin asetelma, siellä on aineskin ja jotain, mä en edes muista mitä kaikkea siellä on, mutta jotain siellä nyt on. Jotain laatikoita ehkä ja tällaista. Tosiaan reissut lähenee ja meillähän on tarkoitus tossa, no jos kaikki menee hyvin, niin kuukauden päästä tästä meidän pitäisi reissuun päästä lähtemään. Eli syyskuun puolelle se menee. Mutta tosta noin Tallinnaa, Via Balticaa pitkin Varsovaa, niin kuin aina. Ja
sitten Varsovasta lähdetään sitten Krakowan suuntaan. Mennään Auschwitziin. Pitää toi tyttöystävä viedä elämysmatkalle Auschwitziin. Ja se on mulle jo, onko se 4. kerta Auschwitz. Se on kyllä kiva paikka käydä. Kannattaa mennä. Suosittelen kyllä lämpimästi itse kullekin Auschwitzin kierrosta. Mutta sitten sieltä Auschwitzista Krakowasta etelää kohti. Varmaan jostain sieltä Zakopanen suunnilta rajan yli Slovakian puolelle. Sitten Slovakiasta suht nopeasti yli Unkariin. Unkarissa sitten maistellaan langosit ja erospistat. Unkarissa on kyllä hyvät ruuat. Mä en tykkää Unkarista niinku maisemien ja puskaparkkeilun osalta, että se on vähän ehkä kuiva maa noin niinku maisemien ja puskaparkkeilun osalta mulle ja mun mielestä. Mut ruuan suhteen Unkari on kyllä niinku hedelmät, vihannekset, nämä langosit ja erospistat ja tämmöset, niin ruoan suhteen Unkari on kyllä ihan jeppis maa. Mut Unkarista sitten, emme Unkarissa sen enempää varmaan aikaa vietetä. Mä en niitä moottoriteitä siellä Unkarissa, enkä Slovakiassakaan varmaan aja tietulleista johtuen. Mulla on yli 3500 kiloinen auto. Vedellään Slovakia ja Unkarin läpi silleen aika pikaseen. Mennään Romanian puolelle. Romaniassa otetaan sitten Romanian SIM-kortti, puhelimen ja datakortti, ja Romaniassa sitten toi pitkä vinjetti autoon, tiemaksutarra. Kuukaus varmaan Romaniassa veikkaisin siitä sitten. Mut sekin vähän nyt riippuu noista keleistä, että tää meidän reissu kun lähtee niin myöhään, niin se voi olla, että noi kelit on saattaa olla jo vähän huonoja siinä loka-marraskuussa. Ja Bulgaria sitten sen jälkeen. Bulgariassa mä en oo ite käynyt, mutta sitä mä oon odottanut. Mun piti viimeksi Hymerillä jo käydä Bulgariassa, mut se jäi. Mä ampasin sieltä sit Espanjaa vaan suoraan päätä Italian läpi ja näin. Se oli vähän sellainen extempore. Mut kuitenkin Bulgariassa olisi sit kans tarkoitus vähän explorata Bulgariaa ja varsinkin Bulgarian ruokia. Bulgariassahan on ihan älyttömän hyvät ruuat. Niin kuin Romaniassakin tykkään ihan suuresti. Perkele näitä Suomen teitä, kun siitä sitten Kreikkaan talveksi. Että tää on nyt tämmönen niinku karkea suunnitelma ja suunnitelmathan voi muuttua ja varmaan ehkä muuttuukin johonkin suuntaan, en tiedä sit mihin suuntaan ne muuttuu, mutta Kreikassa tosiaan on tarkoitus olla talvi ja näin se on, koska Turkkiin haluaisin mennä myös. Turkissahan on aivan mieletön ruoka. Mutta kun mun koiralla ei ole rabies-testiä tehty, niin mä pääsen Turkkiin, mä en pääse sieltä enää pois. Niin mulla ei nyt oo varmaankaan varaa tehdä. Se maksaa 200 € tai vähän alle se rabies-testi koiralle. Et siitä saa sen todistuksen. Mä en tiedä, onko mulla nyt varaa teettää se, että mä pääsisin ei-EU-maihin. Se on nyt vähän semmoinen. Se olisi hyvä, kun se kerran tekisi, niin sit se olisi aina voimassa niin kauan kuin rabies-rokotukset pysyy voimassa. Mut mä nyt en jaarittele tästä enempää. Tulin tähän Hevarin pihaan. Katso, onko se tälleen lauantaina auki, mutta eihän se oo. Mä olisin tarvinnut, tai ajattelin käydä kattoo se, että mitä maksaa noi tollaset sylinterit, noit niinku iskunvaimentimet tai no tollaset, mitä auton takapakseissakin on ne sellaiset pumput, mitkä nostaa sitä luukkua. Mä ajattelin, jos semmosen voimakkaan sais siihen mun takalaita vanerille, se vähän keventäisi sitä ja estäisi sit sellaista, että jos lipeää vaikka käsistä,
alas laskettaessa esimerkiksi, niin ei sit rojahaa alas, että se tulisi vähän niiden iskareitten tai niiden pumppujen varassa alas. Mä en tiedä paljon sellaiset maksaa. En ole netistä vielä kaivellut. Jos jollain on jossain tässä Lahden Kymenlaakso Päijät-Häme akselilla, jos jollain on ylimääräisiä semmosia kestäviä tehokkaita pumppuja, niin mulle voi antaa ne. Otan vastaan 2 kappaletta. Suht pitkiä pitäisi olla. Tai sit lyhyitä ja hemmetin tehokkaita. Takalaitaan. Joo. Kävin K-raudasta ostamassa vähän varalle kirjoakuaa paikkamaalauksia varten tulevaisuuteen. Sekä pikkusen uretaanivaahtoa tarvii yhteen kohtaan vähän pursottaa vielä. Mut joo.